tulee ensimmäisenä mieleen, kun mä muutin 20-vuotiaana Yhdysvaltoihin New Yorkiin opiskelemaan teatteria. Ja sitten mä iltasi olin töissä ravintolassa. Ja se ravintola, missä mä olin töissä, niin meillä oli siellä vakioasiakkaana semmoinen perhe, missä oli kaksi miestä. Ja heillä oli pieni adoptiotytär Boliviasta. Ja mä olin nuori itseäni etsivä mies. Mä tiesin, että mä oon homoseksuaali, mulla oli haave perheestä, mutta mä olin kasvanut semmoisessa ympäristössä, missä mun käsitys oli, että se mun haave ei ole mahdollista. Että mun kaltaiseen rakkauteen ei voi kuulua sitä perhettä ja lapsia. Ja se kuva, minkä mä näin siinä ravintolassa, niin avasi mulle ihan toisenlaisen maailman. Ja tavallaan se, mikä näytti umpikujalta, niin muuttukin tavallaan poluksi kohti itselle tärkeää unelmaa ja samanlaista osallisuutta siitä rakkaudesta ja perheestä, mistä oli haaveillut. Ja se on yksi mun elämäni tärkeimmistä kuvista. Ja se tapahtui ravintolassa.